Kesälomat, ne on lusittu ja arvaatteko mitä? Meidän toimisto on jälleen kerran saanut laajennusta. Viime kerrasta niin onhan siitä on vierähtänyt huikeat varmaan joku 4 kuukautta, kun me saatiin isompi toimisto, vai onko jopa ehkä hyvällä tuurilla puoli vuotta. Täällä me nyt ollaan isommassa toimistossa. Tai no käytännössä on sama toimisto, mutta meillä on ekstra huone, joka lisää meidän toimiston pinta-alaa. Ja tänään näette, että minkälainen se on. Ennen kuin näette ton, niin heittäkää tähän videolle kommentteihin kysymyksiä liittyen toimistopoikiin ja keneltä haluatte kysyä jonkun tietyn kysymyksen. Tehdään vanhan kunnon Q&A-video, eli osoita siihen kysymykseen vaikka kysymys Serelle ja sun kysymys, tai kysymys Suhikselle ja se sun kysymys. Niin mä duunaan semmosen vanhan kunnon Q&A-videon ja käyn vähän haastattelemassa meidän toimistopoikia sitten, kun heitä aina täällä näen. Toki tällä hetkellä vielä kaikki on kesälomilla, itse asiassa mullakin on vielä 2 päivää kesälomaa jäljellä tässä, mutta mä tulin nyt kuvaa toimistoiden video, jotta mä saan tän teille ulos, että mä vaan ehdin editoida tän tavallaan tässä oman kesäloma-aikana. Mä nyt käytän omaa kesäloma-aikaa siihen, että saan jälleen teille tänne sisältöä. Oliko tarpeeksi selkeästi selitetty? Ei ollut. Mitä mä oon nyt tehnyt mun kesäloman aikana kuitenkin? No, katsotaan siitä pikku pätkä ja sen jälkeen näette tän uuden toimiston. Kesäloma oli omalta osalta täyttä nautintoa ja se alkoi sillä, että sai viettää omassa autossa takapenkillä aivan ministerinä. Mökillä oli grilli kuumana, kuten kuvista huomaa, ja niin oli myös paljukin. Ja ai että kelpasi kesäisissä maisemissa paljussa nautiskella. Sen lisäksi totta kai tuli vähän frisbee-golfia heiteltyä mökillä, ja kuten huomattiin puttitreeni, se on mennyt oikein hyvin. Kiekot osuu ja kilahtelee kivasti tonne 4/4. Sen lisäksi käytiin läheisellä tilalla katsomassa vähän alpakoita muun muassa. Ja alpakoiden lisäksi sieltä löytyi ankkoja! Onko repe vai onko aku? Sitä ei tarina eikä kyltit kertonut, että kuka oli kyseessä. No, puttitreeni ei mennyt aivan hukkaan, nimittäin aivan Niklas Anttilana painettiin älytön puttaus koriin jostain 15 metristä vähintään. Sen lisäksi tuli käytyä Ruotsin risteilyllä, tuli käytyä myös Viron risteilyllä. Ai Simpsoni vähän volume on upea telkkari. Ja kuten kuvista huomaatte, oli oikein mukavaa telkkarin kanssa tuommoissa vähän heikommassa hytissä, missä kaukosäänitä ei ollut. Päällimmäisenä jäi totta kai mieleen tää todella upea Mall of Scandinavia Ruotsista. En ollut tuolla aikaisemmin käynyt. Kesäloma, se oli oikein rattosa ja oikein rattosassa merkeissä se loppuikin. Tähän laitteeseen en menisi, koska se ei ole rattoisa laite. Semmosta on tullut puuhautua kesäloman aikana ja nyt, hyvät naiset ja herrat, tytöt ja pojat, on aika näyttää uusi toimisto teille. Mä laitan täältä pyörimään, kuulkaa live-videot. Plop, noin. Ja lähdetään kulkemaan tämän kameran kanssa ja näyttämään teille, minkälainen on uusi toimisto meille seinän toisella puolella. Tässä kohtaa voit tykätä videosta, jos oot tykännyt jo tähän mennessä kontentista. Me lähdetään nyt liikkumaan täältä meidän live-kameran kanssa. Anyways, kuten huomaatte, tämä toimisto, mikä tässä on, tämähän on erittäin tuttu meidän videoilta. Kaikki tietää, minkä näköinen tämä studio on. Täällä näin. Ton seinän toisella puolella on meidän uusi studio. Semmonen tuli mieleen, että tämähän on totta kai uudelleen muuten järjestelty. Liittyen just siihen, että uusi studio on tuon seinän takana. Jotta me päästään tonne seinän taakse, niin meidän pitää mennä teleporttauksella. Yksinkertaista. Ootteko valmiit? NYT. Tähän kohtaan tulee nopea leikkaus, että sitten me ollaan tuo seinän toisella puolella. Morjesta. Ja täällä me olemme. Toki kukaan ei näyttää yhtään mitään, laitetaan valot päälle, niin ehkä me nähdään mitä täällä oikein on. Meidän studiotilat, ne on tosiaan laajentunut tämmöiseen uuteen, onko tässä nyt joku 104 lisää. Ja täällä, mitä meiltä löytyy, niin vaikka ei mitään. On muun muassa todella iso green screen näköjään viritelty kesäloman aikana tänne. Sen takaa löytyy normaalisti meidän valokuvausseiniä. Niitä on eri värisiä, on valkoista kangasta, on keltaista kangasta, on sinistä kangasta, on silitysrautaa, pari ilmalla täyttävää sohvaa, televisio kaiuttimilla, videotykkiä, valkokangas lattialla, jota ei ole vielä asennettu tohon, mutta sen olisi tarkoitus tulla tohon asennettaaksi, jotta sitten videotykki. Siitä voitaisiin katsoa ensi-iltana ne meidän omia videoita. Tai miksei myös pitää joku leffailta. Kalustohyllyä, ja itse asiassa nää ei ole meidän kalustoja, vaan tätä tilaa
Meillä on myös vuokralaisena täällä yksi kaveri, joka oli pyörittämässä meidän 24H live-striimiä kanssa, vastasi meidän tekniikasta lähes kokonaan. Niin hän on myös vuokralaisena tässä ja sitten täällä on hänen tavaraa. Toi työpiste tossa, niin se on sitten hänen työpisteensä ja sieltä löytyy siis on vähän isompaa monitoria, vähän pienempiä monitoreja, on pari läppäriä siinä, on Atemia löytyy tuolta ja täällä sanotaanko, että kaverit tekee semmoista live-tuotantoa ja sen takia oli vetämässä meidänkin 24H-liveä silloin ja on kiva, että löytyy nyt seinän toiselta puolelta, hei tästä suoraan jos tarvii jotain. Täältä löytyy myös yksi editointipiste ja samalla täältä löytyy meidän nurkkaus. Niin kuin varmaan osaattekin arvioida tästä, että tälleen kun tän rajaa, niin ei ole varmaan epäselvyyttä, että kenen nurkkaus on kyseessä, kun sit katsotaan vaikka tonne. Että niin. No, meillä on tämmönen pikku kaatopaikka. Ja tämän kaatopaikan takia niin seinän toisella puolella meilläkin järjestys vähän muuttunut, kun kaikki meidän romut on tuotu tänne. On yksi pyörästä, on vähän pressua, on jotain vanhoja mikkiständejä, vanhoja softboxeja. Meidän asuvarasto on tullut tänne ja mikä tärkeintä, kartingit ovat saapuneet tänne. Ja meidän kunnon pukuvarasto, hei. Täältä löytyy meidän kaikki puvut. Täällä on itse asiassa meidän puvut, jotka lähtee meidän kiertueille mukaan totta kai. Meidän esiintymisasut. Eli jos ette ole vielä ostanut lippuja Toimistopoikien kiertueelle, niin nyt kannattaa enää pari kuukautta. Ja sit mennään Toimistopoikien ensimmäinen kiertue ikinä. Huikea live show tulos, meet and greetia, kaikkea mahdollista. Mitä ikinä keksitään sinne, niin siellä tullaan toteuttaa. Seinältä löytyy muuten myös kartta, joka todennäköisesti, no menee roskiin, mutta tarvitaan uusi. Koska mä haluaisin, että me tehdään nyt tikkavideot lisää. Se olisi kiva. Nyt tää on tämmönen vähän rikkinen, tai itse asiassa mun askartelema joskus. Ehkä saattaa huomata, mutta joskus mä vedin tonne pahvilaatikon tonne taakse. Tohon kartan taakse semmoiseksi seinämäksi. Tai suojaksi, että tohon aina heittää tikkaan, se jää kiinni paremmin. No, se nyt on repeytynyt. Joten näiden neliöiden verran meidän toimisto on kasvanut koko ajan. Onhan tässä aika paljon uusia neliöitä. Toki kaikki ei ole ihan 100% meidän käytössä, mutta se mitä me tullaan tekemään tänne, niin se on vielä epävarma. Tänne olisi upeat saada yksi joku pysyvä setti, mitä me voitaisiin hyödyttää sillä tavalla, että jos tuolla toisella puolella on rakennettu toinen setti ja täällä on toinen setti, niin olisi upeata, että olisi kaksi semmoista valmista. Mutta se, että mitä me tullaan käyttää täällä tai miten me tullaan tekemään se, tai mitä me tullaan tekemään tänne, niin se on vielä vähän kaikki auki. Olisi hienoa, että meillä olisi pari pelisetuppiena valmiina. Ongelma on vaan se, että kaikki meidän tietokoneet, ne on aina käytössä meidän editissä sitten, niin niitä ei suoraan saa tänne käyttöön, että rakentaisi tänne jotkut pelisetupit ja saataisiin enemmän pelivideot tehtyä. Se olisi toki ideaali ja se olisi hienoa, mutta tarvittaisiin vähän enemmän koneita. Kuitenkin nyt on upeat uudet tilat, missä hyödyntää valokuvaseinää, videoprojektori, siitä on pari videoa katsottu jo. Ja kyllä tänne jotain saadaan aikaiseksi. Laittakaa vaikka kommentteihin ehdotuksia, mitä te rakentaisitte tänne, jos teillä olisi mahdollisuus vääntää tänne jotain. Mut nyt pitää juosta sen toiseen studioon, meillä on videon lopetus. Se täytyy tehdä, videon lopetus. Täältä mä tuun, videon outro. Kamera käyntiin, rekki käyn, rekki päällä ja tullaan. Pau! Kiitos paljon ihmiset videon katselusta. Toivottavasti tykkäsitte. Kaikkiin kysymyksiin, mitä mä laitoin videon aikana, heittäkää niihin jotain kommenttia tonne videon alle. Jos olette uusia kanavalla, pistäkää kanava tilaukseen. Ja nähdään ihmiset seuraavassa videossa. Pitäkää oikein loistava kesä. Sitä on vielä jäljellä. Se, että milloin me nähdään seuraavan kerran täällä, en osaa sanoa. Toivottavasti mahdollisimman pian. Nähdään kuitenkin Toimistopoikien kanavalla. Moi moi!